Terve vaan kaikille! Tässä videossa aion näyttää kuinka ladataan uusin Technic Launcher ilmaiseksi, cracked versio siis. Technic Launcher sisältää nämä kaikki hexitit, techitit ja sun muut. Mutta kuitenkin. Kuvauksessa on linkki, joka on AdFly-linkki. Ei mitään pelottavaa tai haitallista. Pitää vain odottaa 5 sekuntia ja klikata Skip Ad. Ja sen jälkeen pääsee Mediafireen, jos odottaa lataus, download. Tiedoston voi ladata siitä. Ja se on sitten siinä. Sen voi siirtää minne haluaa. Ja sen pitäisi sitten pystyä käynnistämään. Ja se toimii. Sitten tässä voi olla pieniä ongelmia joillakin. Jotkut eivät välttämättä saa tätä käynnistettyä. Joten korjauksiksi kannattaa ladata molemmat Java-versiot. Varmasti aika monella on 64-bittinen kone. Joten Javan sivuilta ladataan 32-bittinen Java ja 64-bittinen Java. Niin sitten pitäisi toimia ihan täydellisesti. Mutta jos tämä video auttoi sinua, tykkää ja subaa tietenkin. Heippa!